Moi kaikki laatulevykäisten ystävät. Mä oon Kyösti Mäki-Mattila ja haluan muistuttaa, että nyt on aika kaivaa rahulit lompukista ja sujauttaa ne levykauppa X:n tiskiin. Tuet näin samalla kivijalkakauppiaita ja myös mun uraa. Tein nimittäin Riku Niemi-orkestran Tangotentetin kanssa hienon albumin Olet maailmassa ainut. Se on saatavilla levykauppa X:stä. Näinä päivinä. Kaunista kevättä. Nähdään keikoilla. Moikka.